Ja nyt tässä on järjetön vauhti ja se on todella tukala niin kuin ainakin allekirjoittaneelle yrittääkään pysyä siinä niin kuin Dimebackin kyydissä, mutta aina pitää yrittää. Mutta mä luulen, että teidän kannattaa nyt kotona harjoitella. Tää on loistotreeni, mutta tämän soittaminen levyn mukana nostan hattua siinä vaiheessa ehdottomasti. Mutta harjoitelkaa, katsotaan mitä tapahtuu. Eli nämä on 32. osia, eli nopeita nuotteja. Ja ne tulee tämmöisissä, niin kuin, eli niitä, mitä mä sekoilen, eli rytmissä niin klikin väliin tulee 8 nuottia. Ja nämä tulee tämmöisissä 4 nuotin rykelmissä seuraavanlaisesti. Lähdetään ihan näitä ääniä, mitä äsken mä näytin, niin tää patterni koko ajan pysyy samana. Eli 1, 2, 3, 4. Siihen perään ei lähdetäkään pikkurilliltä, vaan tosta nimettömän äänestä. Eli tavallaan laskeudumme bassokieliä kohti aina 1 ääni kerrallaan ja 4 nuotin ryhmiä. Eli vielä alusta, niin 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Ja sitten kun päästään tänne, niin viimeisenä tulee tietysti 1, 2, 3, 4. Se on pitkä pätkä ja se on nopea. Ja mä soitan sen nyt hyvin hitaasti ja yritän pysyä niin kuin mukana itsekin. Eli ja kun se oikeasti se tempo on sitten ihan hirviä. Jos edes riitti. Niin siinä on loistava treeni, siinä menee sormet todella herkästi solmuun ja sitten plektran on kyllä vaikea pysyä perässä, eli käyttäkää legaattoja siellä. Niin kuin kaikkialla missä mahdollista, niin legaatto. Ja sitten niin plekun pitää vaan oppia osumaan niihin ääniin, mitkä eivät tule legaatolla, niin osuu sinne oikeaan aikaan.